Tämä filmi on amatöörikuvaaja Antti Kilkin kertomus Innsbruckin talviolympialaisista 1964. Juvalainen turistiryhmä, johon kuuluvat Niilo Pohjalainen tyttärensä Pirjon kanssa, videokuvaaja Olavi Kiljala ja Ensio Kiiskinen, lähtivät omalla autolla kohti Innsbruckia. Tämän filmin kuvaaja Antti Kilke sai mandaatin Juvan kunnalta lähteä kuvaamaan olympialaisia oikein lentokoneella. Olihan Juvaa edustamassa kaksi huippuhiihtäjää, Kalevi ja Raimo Hämäläinen. Lennän tässä DC-3:lla Itävallan Innsbruckiin. Näkymiä matkan varrelta, kunnes päästään hiihtokeskuksen Seefeldiin. Tässä pensionaattimme, oma majoituspaikkamme Seefeldin keskustassa. Komeat alpit ympärillä. Tuolloin siellä oli lumen puutetta, kuten näistä kuvistakin näkyy. Lähdemme kisojen avajaisiin Innsbruckiin. Alpit kohoavat taustalla. Itävaltalaiseen tyyliin. Musiikkimenot ovat hyvin värikkäitä, kisojen avajaiset ovat alkamassa ja kun olympialaista on kysymys, niin kaikki on hyvin juhlallista. Yleisötungoksessa oli hieman hankalaa kuvata terävää filmiä, kun aina joku tuli linssin eteen. Valkokauluksiset urheilijat ovat Ruotsin edustajia. Suomen naisurheilijat erottuvat vaalean sinisillä takeillaan. Suomen miehet ovat heidän ympärillään valkoissa lakeissaan. Olympiatulen sytytti alppihiidon huippunimi Itävallan José Rieder. Tuli paloi tuossa kaukalossa koko olympialaisten ajan. Ilmeisesti kaasu oli siinä polttoaineena. Näemme tässä filmillä Eero Mäntyrannan, Kalevi Hämäläisen ja niin monen muun sen aikaisen huippuhiihtäjän esityksiä. Tuolla takana näkyy Saksan puolella oleva alppihuippu Zugspitze ja Norjan Harald Gröninger siinä menee pitkänä miehenä ja häntä seuraa Suomen Eero Mäntyranta. Komea talvinen päivä, lunta on vähän, mutta suorituspaikat on silti saatu kuntoon, jotta arvokisat pystyttiin järjestämään. Luistelukentät valtasi pian paikkakuntalaiset. Nyt ollaan Seefeldin keskustassa. Siellä tämä äänessä olijakin välähti kuvassa. Tässä juvalaisia kuvattuna ja heidän pieni hotellinsa Niilo Pohjalainen tuolla keskellä. Ensimmäinen palkintojen jako on alkamassa. Vasemmalla Harald Gröninger,
Korkeimmalle korokkeelle nousee Eero Mäntyranta, Neuvostoliiton Pavel Koltsin oikealle puolelle. Ensimmäinen olympiakulta tuli Suomeen Eero Mäntyrannan hiihtosuorituksesta. Liput liehuvat ja ne kertovat, mihin maihin arvomitalit menevät. Tässä suomalaisseuruetta ja joukossa juvalaisia. Raimo Hämäläinen oli myöskin edustusjoukkueessa mukana, mutta hän ei kuitenkaan päässyt hiihtämään itse kisassa, vaan häntä pidettiin varalla. Näimme Raimon lennokasta hiihtotyyliä vapaa-ajan treenillä. Sitten oli normaalimäen mäkikilpailu vuoro Seefeldin mäessä. Veikko Kankkunen hyppää toisen kierroksen hyppynsä, joka menee todella pitkälle. Se on 80 metrin hyppy, jolle tuomarit antavat kisaan parhaimmat pisteet. Tällä hypyllä Kankkonen nousee ensimmäisen kierroksen sijalta 29 sijalle 4. Luultavasti Norjan Thoralf Engan hyppäsi tässä. Hän tulee kisassa loppujen lopuksi toiseksi. Veikko Kankkonen hyppää viimeisen hyppynsä, joka yltää yhtä pitkälle kuin Englannin hyppy 79 metriä. Mutta Kankkosen hyppy arvostellaan tyylisesti paremmaksi. Veikko Kankkonen on sankari tämän päivän mäkikilpailussa. Ilo on ylimmillään. Suomi saa jo toisen olympiakullan. Radioselostaja Pekka Tiilikainen hehkutti tilanteita Yleisradioon. Hannu Koskivuori ja muita Suomen hiihtoliiton johtajia. Normaalimäen palkintojen jako on alkamassa. Tässä Suursavon piirin toiminnanjohtaja Kauko Juntunen tahdittaa maamme laulua. Kankkonen voitti kilpailun ja kaksi seuraavaa mitalia menivät Norjaan. Hopeaa sai Engan ja pronssia Brancek. Nyt on naisten hiihdon vuoro. Kyseessä on 10 kilometrin hiihto. Suomea kilpailussa edustivat Mirja Lehtonen, Senja Pusula ja Toini Pöysti. Katsokaapa, millaisia ovat hiihtoladut olympialaissa. Siinä neuvostoliittolainen hiihtäjä, mutta perässä heti suomityttö, joka otti pienet lipat hankalassa kurvissa. Neuvostoliitto sai kympillä kolmoisvoiton, Pöysti oli viides, Pusula kuudes ja Lehtonen kymmenes. 5 kilometrin hiidossa Mirja Lehtonen toi Suomelle hopeamitalin heti neuvostoliittolaisen Bojarskin jälkeen. Tässä kuvausta miesten hiidosta. Matkat vaihtuvat, mutta kilpailijat olivat usein samoja. Eero Mäntyrantaa hiihdätettiin kaikki mahdolliset matkat, kuten myös Harald Gröningeriä. Molemmat siis hiihtivät 15 kilometriä, 30 kilometriä ja 50 kilometrin hiidon ja lisäksi viestit.
ja taas juvalaisseurotta Pohjalainen oikealla, Kiljala ja Kiiskinen. Tässä vilahtaa 15 kilometrin hiidon tulokset ylälaidassa. Mäntyranta voitti, Norjan Grönger toinen, Ruotsin Järberg kolmas ja Huhtala neljäs. Lähdemme retkelle Korttinadan Betsoon ja juvalaismiesten auto seuraa meitä kuin hailaivaa. He ajavat bussimme perässä, on vapaa päivä ja teemme päiväretken Italian puolelle Misurinan kylään. Misurina järven rannalla hotellin edustalla oli tällainen erikoisuus, jäädytetty suihkulähde. Tässä mikkeliläisiä urheilupomoja Yrjö Valkonen ja Kauko Juntunen ja sitten ryhmämme johtaja ja bussin kuljettaja. Nyt ollaan jo ampumahiidossa. Hannu Posti hiihtää siinä. Seuraavaksi mennään jo 50 kilometrin hiittoon. Tässä Arto Tiainen numerolla 1, ruotsalaishiihtäjä Asar Grönlund numerolla 18, Harald Gröninger numerolla 23, tässä Kalevi Hämäläinen hiihtää numerolla 35. Väliajat kertovat, että 40 kilometrin kohdalla Kalevi Hämäläinen johtaa kilpailua vielä ylivoimaisesti. Arto Tiainen on maalissa. Hänellä oli ongelmia suksen kanssa. Side oli ollut kiinni vain yhdellä ruuvilla. Tiainen tuli kilpailussa kuitenkin kolmanneksi. Numerolla 41 Järberg kilpailun voittaja saapui maaliin. Ja Kalevi Hämäläinen numerolla 35 tulee sarjassa lopen uupuneita. Kerta kaikkiaan hän tsippasi tällä kertaa ilmeisesti osittain huoltokömmähdyksen takia. Hän oli kilpailussa 16. Tässä oli vähän erimielistä liihdon johdon kanssa, sillä huolto epäonnistui pahemman kerran. Taas on naisten hiihdon vuoro. Kyseessä on 3x5 kilometrin viesti. Sen voitti Neuvostoliitto joukkueella Koltsina, Meksilo ja Bojarski. Hopea otti Ruotsi ja kolmas oli Suomi joukkueella Pusula, Pöysti ja Lehtonen. Miesten 4x10 kilometrin viestissä voiton vei Ruotsi. Hopea otti Suomi joukkueella Huhtala, Tiainen, Laurila, Mäntyranta. Kolmas oli Neuvostoliitto. Tuolloin kuvaaminen oli tosi hankalaa, kun aina täytyi vaihtaa filmirullaa ja vaikka kuinka kiihkeä tilanne oli meneillään, niin juuri silloin piti kääntää filmin toinen puoli. Ja sekös kiukutti. Ei niin kuin nykyaikana, että voi vaikka kuinka pitkään kuvata samaa tilannetta.
Viesti hiihto oli äärimmäisen tasaväkinen. Ruotsi voitti Suomen vain 12 sekunnilla ja Suomi oli 4 sekuntia Neuvostoliittoa nopeampi. Suurmäen kilpailu on alkamassa Innsbruckissa. Väkeä oli runsaasti. Miesten 50 kilometrin palkintojen jako tapahtui ennen mäkikilpailua. Myös naisten viestihiidon palkinnot jaettiin tässä. Siinä näemme vilahduksen ruotsalaista hiihdon johtoa sinisissä takeissa. Ja tässä neuvostoliittolainen mäkimies Gobacek. Veikko Kankkunen tässä. Hän sijoittui Suurmäen kilpailussa toiseksi Norjan Englannin jälkeen. Kankkunen hävisi kultamitalin, koska hänen viimeinen pitkä hyppynsä hylättiin. Käsin muka hipaisi lumenpintaa alastulorinteessä. Jätimme Innsbruckin. Tässä ollaan jo kotimatkalla Münchenissä, Saksassa. Matkalla kohti koti-Suomea. Siellä oli karnevaaliaika, jolloin kaikenlaista hauskaa oli keksitty mielenkiinnon virikkeeksi. Tämä on kevään tulon ensi kuvia ja kaikilla on hauskaa niin. Perinteinen kansanjuhla Saksassa. Lapset ovat mielellään tällaisessa juhlassa pukeutuneena erilaisiin asuihin. Musiikki soi ja pelle pelottomia löytyy. Poliisikin on saanut päälleen serpenttiiniä. Autoliikenne on suljettu näiltä kaduilta. Kunhan ei vain kameramieskin saisi serpenttiiniä.
Mikkihiiri merihädässä, vai olikohan se? Kaupoileikkejä lasten keskuudessa. Tässä esitellään näytelmä Münchenin raatihuoneen kellotapulissa. Vanhaan historiaan perustuva juttu. Sotajoukko tornissa ylimmänä soittaa ja rytmittää. Alhaalla alkaa tanssi. Mutta hetken kuluttua ylhäällä käy huonosti. Ratsastaja keihästetään. Kaikki on ohjelmoitu etukäteen. Nuket suorittavat ohjelman. Ja kun oli huono hallitsija surmattu, niin sen jälkeen alkaa kansa tanssia entistä hurjemmin.